No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämänkertaisessa videossa esitellään tämä meikäläisen kevyt yhden hengen teltta Helsport Ringstead 1 Superlight. Tämän teltan kanssa meillä on yhteisiä vuosia jo useampia takana ja useampia reissuja. Tämän hankkiminen tuli aikana ajankohtaiseksi, kun tarvittiin pientä kevyttä telttaa, jotta saataisiin sitä kokonaiskuormaa pois ja repussa pakkauskokoa mahdollisimman pieneksi. Teltta on todella kevyt, kiiloinen, kaarinen, kaikkine päivineen. Teltta painaa vain 1,50 grammaa. Teltta pakkautuu todella näppärään pieneen pakettiin, jolloin se sujahtaa hyvin repun sisällekin, niin sitä ei tarvitse sitten repun ulkopuolelle pakata. Joka on hyvä, sillä teltan kankaat on todella kevyet, joten jos se on ulkopuolella, niin siihen helposti tulisi sitten pistoja ja muita oksista. Teltan päällikankaan vesipilari on 2000 milliä, eli aivan riittävä. On pitänyt kyllä hyvin vettä. Ja pohjan vesipilariarvo on 3000 milliä, eli on toiminut ja vesi on pysynyt kyllä hyvin teltasta ulkopuolella. Teltan pystyttäminen on hyvin yksinkertaista ja nopeaa. Alkuun laitetaan vaan pääty kiinni 2 kiilalla, jonka jälkeen kasataan kaaret. Helsportin teltoissa kaaret on värikoodattuja, eli kujan alareunasta löytyy aina, että minkä värinen kaari sinne pujotellaan. Ja teltasta löytyy 2 kaarta. Tämä päälikaari, pitkä punainen, ja jalkopäästä löytyy toinen keltainen kaari sitten. Ja ne kun on pujoteltu paikoilleen, niin sen jälkeen ei muuta kuin vedetään vaan teltta suoraksi ja kiilataan sitten tuo jalkopääty kiinni. Ja näin teltta on jo periaatteessa pystyssä, mutta teltta kannattaa aina pystyttää sen pahimman sään mukaan. Eli kiinnitetään sitten vielä teltta kunnolla maahan reunoista joka kulmasta ja levitetään myrskynarut. Jos yöllä sattuukin sitten keli pahenemaan, niin tietää, että se teltta pysyy pystyssä. Teltan muoto on hyvä ja vakaa tuulessa. Itsekin on tällä ihan avotunturialueella Hammastunturissa retkeillyt ja ihan kovassakin tuulessa ollaan oltu. Ja teltta pysyy hyvin kasassa, pitää aika hyvin muotonsa. Mutta toki niin kuin tunneliteltoissa yleensäkin, niin tuulen suunta vaikuttaa hyvin paljon siihen. Eli teltta täytyy pystyttää aina niin kuin sen tuulen mukaan. Muuten tässä on aika iso kuitenkin tämä sivuseinämä, johon tuuli sitten lähtee ottamaan. Teltasta löytyy yksi oviaukko tästä sivulta. Eli saadaan rullattua suuaukko hyvästi auki täältä. Päästään telttaan ja sisäteltta saadaan myös sitten hienosti auki, että mahutaan sinne telttaan kunnolla menemään. Teltta itsessään on aika pieni, eli sieltä löytyy hyvin pieni tämä eteistila, apsidi, jossa juuri mahtuu kenkiä, ihan joitain pieniä tavaroita pitämään. Mutta rinkkaa sinne ei kyllä mitenkään saa mahtumaan, että rinkka täytyy olla sitten erikseen tuolla teltan ulkopuolella. Sisäteltta on vain 85 senttiä korkea, eli etes tämmönen pitkään huiskea melkein 170 senttinen. Ei mahu siellä mitenkään istumaan. Eli varsinkin pidemmälle ihmiselle tämä teltta on hyvin matala ja hyvin pieni. Ja tännekin kun laittaa tämmösen wide makualustan 60 senttisen, niin sisäteltta tulee kyllä hyvin täyteen, joten jo tuommoinen 10 senttiä tai vajaa 10 senttiä paksu patja nostaa nukkuja jo niin paljon, että teltta on kyllä suoraan sanottuna ahdas. Että ei siellä enää paljon koiran kanssa varsinkaan nukuta tuolla teltassa. Että jos ei koira nuku sylissä, niin siellä on hyvin ahdasta. Telta-apsidi on tosiaan niin pieni, että siellä ei juuri kyllä keittämään mahu. Ihan äärimmäisissä hätätapauksissa siellä juuri kyllä pystyy keittämään, mutta isommalla keittimellä, trangiallakin, niin on kyllä tilaa jo aika tiukassa tuolla. Että juuri siellä vedet keittää, mutta ei kyllä mitenkään ole suositeltavaa, että hyvin pieni on tämä eteistila siinä. Että kyllä siinä niin sen keveyden nähen on aika paljon otettu sitä niin tilaa pois, että on saatu se teltan paino sinne kilon pintaan. Niin uhrauksia on kyllä tehty. Sisäteltasta löytyy yksi verkkotasku,
jonne saadaan vähän pikkutavaroita laiteltua, järjesteltyä. Ja teltan katosta löytyy 2 renkulaa, johon pystyy sitten jotain pientä tavaraa kiinnittämään kuivumaan. Mutta koska teltta on itsessään jo niin matala, niin ei sinne kyllä paljon mitään roikkumaan laiteta, jos haluaa siellä yhtään, että sitä tilaa on. Teltan päästä löytyy, tai tuolta niin kuin etupäästä löytyy tuuletusventtiili ja jalakopäästä löytyy toinen. Eli ilman kierto on teltassa varsin hyvä. Eli kondensio ei ole oikeastaan ollut koskaan ongelmana tämän teltan kanssa. Että siellä kyllä niin kuin tuulettuu, vaikka kankaat yltää niin kuin maahan asti, niin aika hyvin on siellä niin kuin pysyy kaikki kuivana, että ei siellä niin kuin kondensiovesi ole koskaan haittana ollut. Mutta siinä alkaa tämä Ringstead 1 Superlight olemaan pääpiirteittäin esiteltynä. Pidetään videot lyhyenä ja ytimekkäänä. Eli positiivisia puolia teltasta. Erittäin pieni pakkauskoko, erittäin pieni paino, eli teltta on hyvin kevyt. Eli se ei tuo painoa eikä vie juurikaan pakkaustilaa sitten repussa. Hyvä kondensioesto, eli tuuletus, siellä ilma vaihtuu, ei ole tukala ja tämmönen vaaleahko väri, niin ei ole sitten kuumakaan, että ei ole semmoinen niin kuin läkähyttävä niin kuin perinteisesti on. Kuivalla kelillä tämä iso oviaukko on todella mukava nukkuessa, voidaan jättää auki, ilma kiertää, maisemat on, että silleen hyvä näkyväisyys on teltasta, että mukava on silleen niin kuin aikaa viettää siinä teltassa, koska sieltä niin kuin näkee maisemia hyvin, että ei ole siellä silleen niin kuin suljettuna. Mutta sitten niihin negatiivisiin puoliin, eli tosiaan, kuten sanoinkin, uhrauksia on tehty, eli että saadaan se paino alas, niin teltan koko on hyvin pieni. Teltta on matala, eli siellä ei mahu istumaan. Pidempi ihminen vielä paljon huonommin. Sisäteltta varsinkin on ahdas, eli sinne ei niin kuin mahu sitä tavaraa, että yhdellekin on aika nafti. Apsidissa ei mahu keittämään eikä pitämään varusteita siellä, eli se on aivan, että kengät siellä saadaan pysymään kuivana. Ja se apsidin puute on toinen, eli tämä oli mulla vanhemmalla velipojalla lainassa hänen syksyvaelluksellaan Salamajärvellä, niin hänellä oli kun hän oli mennyt telttaan, niin hänellä oli sitten niin kuin räntää päässyt satamaan tänne telttaan ja kastelun makuualusta ja makuupussia. Eli tämä hyvä iso oviaukko on myös huono, koska siinä ei ole semmoista niin kuin suojaa sinne telttaan sisälle mennessä. Eli sinne pääsee sadevesi, räntä, jos ei varovainen ole. Ja yksi miinus vielä on, tai oikeastaan 2 miinusta, niin koska keveyden takia on niitä uhrauksia tehty, niin esimerkiksi kaikki niin kuin säädöt on täältä teltan kankaista, niin niitä ei ole. Että siinä on vaan niin kuin narussa tai lyhyt narulenkki, johon se kiila laitetaan, että siinä ei ole mitään säätöä. Eli varsinkin kivikkoisessa maastossa teltan pystyttäminen voi olla hankalaa, koska siellä ei ole sitä säätöä. Se monasti se 50 senttiä, mitä pystytään säätämään sitä renksua, niin se on riittävä. Mutta tässä sitä ei ole, niin joutuu vähän kahtelemaan sitä painoa tai niin kuin telttapaikkaa kyllä. Ja kankaat on tosiaan vielä yksi miinus, että kankaat on aika ohuet. Eli saa kyllä hyvin varovaisesti käsitellä tätä telttaa. Että ei mitenkään semmoisen niin kuin rouviin käsittelyä tämä ei kestä, jos haluaa, että tämä kestää pitkään. Mutta kaiken kaikkiaan siis näppärä teltta, jos teltassa aikoo vain nukkua. Eli ehdottomasti suosittelen tähän telttaan sitten jotain pientä katosta. Esimerkiksi jos sadeviittaa käyttää, niin sadeviitta on aika helppo tähän pystyttää. Tai sitten pitää mukana erillistä kangasta, jotain esimerkiksi vaikka DD-hammokin Magic Carpettia tai Magic Carpet XL, joka on helppo laittaa sitten tähän niin sanotusti apsidin päälle pieneksi katokseksi, että mahtuu keittämään, pitämään tavaroita suojassa. Että sen se vaatii. Mutta jos haluaa todella kevyesti liikkua teltan, missä mahtuu nukkumaan, joka pitää sut kuivana, kestää tuulta, ja silloin tämä on oikein hyvä valinta.
Itellä tämä enää lähtee nykyään semmosille retkille oikeastaan, kun tarvitsee sitä todella kevyttä telttaa, pientä pakkauskokoa. Ei ole koira mukana tai koira pystyy nukkumaan ulkona jossakin tai teltan ulkopuolella siinä katouksessa. Mutta muuten ei kyllä juuri enää käyttöä tällä ole. Juurikin sen takia, että se on ahdas ja nykyään on jo sen verran mukavuuden haluinen. Mutta eipä siinä. Tässä oli Hellsport Trinstit Superlight 1. Kiitoksia minun puolesta ja seuraavaan kertaan. Heippa!